No, me päätettiin tänään Aavan kanssa, että me aloitetaan vlogaamaan. Mikä fiilis, Aava? Tosi hyvä. Tänään on maanantai. Mä katson mikä päivä on. 21. päivä. Kello on 8:30. Ja juuri syysloma loppu, että nyt alkaa tämä Academic Weapon Era. Ja Mä sanoin jo, että mulla ei ala, mutta katsotaan. Katsotaan. Kiitos meidän ekaan jaksoon. Tästä sitten jatketaan. Tervetuloa tänne vlogiin. Täällä on Niemisen Aino. Ja joku tämmönen Ava. Moi, welcome to the day 2. Tänään me pelattiin Lana Lore pelattiin läpi. Ja ja sitten tänään mun pitää pestä hiukset. Samoin. Moi, mä oon Aino. Ja moi, mä oon Aava. Tervetuloa meidän vlogiin. Tänään me tehdään semmonen Among Us in Real Life Challenge. Mä lähden piiloon. Ja tää tässä on impostori. NYT nyt. Noniin, impostor. Mitä mun pitää tehdä? Astronautti. On pierettä. Missä on Aava? Ei ole täällä. Joku on koko likasta kämppää. Aava? Ei ole täällä. Kysytään kartalta apua. Missä on Aava? Tää on pimeä. Ei ole täällä. Oho. Imposter meeting. Ei kun Dead body found. Joo, kiitos. Kätkää. Voitteko kommentoida, mitä te haluatte seuraavaksi? Me ehkä tehdään semmonen video, missä me ränkätään meidän kaveriporukan kaverit. Joo. Huonoimmasta parhaimpaa. Ja annetaan syyt miksi. Ja sitten meillä on myös tulossa tämmönen hide and seek. Kannattaa seurata ja odottaa sitä videoa. Kato, me aloitettiin vlogaaminen. Niin. Joo, tästä tulee sitten semmonen kooste. Ihanaa. Tää tulee YouTubeen. Onko sulla jotain sanomisia? Älkää ikinä menkö treffeillä silleen, että kaveri pakottaa. Mutta tästä tulee vielä part 2, että onko tää nyt totta vai ei. Mutta... Se on totta. Tää oli tämmönen ennen näitä leffejä tosiaan. Vielä sellaisia silleen tunnin päästä. Hyvin se menee. Woo! What the hell is going on? Nyt me ollaan menossa tonne. Minne me ollaan menossa tonne? Me ollaan menossa. Tämmösiä Halloween hulluisia bileitä. Oh my god. En oo, kun en mä pyöri täällä, kun mä oon vaan kotona. Ja joskus koulussa. Sitä ei ollut lupaa tulla. Ei kun Jojo oli. Ajaa. Silloin me oltiin vielä ihan paino. Kaikki vaan järkytykset tuli sinne. On pakko ottaa tää. Tuliko se paskalta? Mä tulin paskalta. Päästäänkö me nyt vessaan? Joo, siellä haisee. Kiitti! Mä tiedän sen tunteen. Welcome to... Tässä on mun skumppa. Alva, miksi me muututaan nyt tänään? Juno ja fitnessäijä. Don't know his name. Mä selvitin sen, mutta mä en muista. Mäkin. Sama. Mäkään en muista. Se oli joku Pauli tai joku tollanen. Niin oli. Noniin, miksi mä laitan tän näin, kun tää ei ois kiinni, vaan tää on auki. Tää Eetu-huppari menee päälle. Mä ainahan mennyt tuosta Eetu-hupparista. Okei. Oi mulla tulee kuolema. Joo, mullakin. Okei, sitten me tarvitaan ruskea hame. Mut sit I think that's kind of it. Mulla on tarvinnut musta hame, niin tää pitää nopea vaihtaa. Mä otan ehkä itseasiassa sukkahousut pois, ne tuo turhaa lämpöä. Tadaa, nyt tästä tää lähtee. Yeah. Firstborn baby siis. No Iskeva on vähän tämmönen alkoholisti, mutta se on ihan fine. Onhan toi fatherhood on raskasta. Sitten tossa on meidän firstborn. Se on vähän väsynyt. Moi sitä niin. Sitten täällä on tää gay uncle täällä. Siellä on gay uncle, mut sit tässä on tää toinen gay uncle. Meillä on 2 niitä. Ota videon. No niin, katsotaan. Hei, täällä tää gay uncle ja tää... Antaa bad habits. Tää shotteja. Mennään mukaan. Kato, tää me opetetaan meidän lapsille.
Noniin. Tää me näytetään sit meidän lapselle. Sori, kun äiti on niin kännissä. Kattokaa! Vittu mitä melaa! Kattokaa mikä Antikonti on taas täällä. Antikonti. Ja sairas gay-ankul on täällä. Sairas gay-ankul. Niin kun eilen kun me lähettiin sieltä baarista. Kuppei. Tai saanko mä kienkulassa? Et saa. Elvi ei tullut, mutta me lähetään. Meidän Elvi ollaan vielä röökillä siinä ulkona. Ja sit siihen tulee joku tälleen. Et sä oot niinku nyt minä ja sä oot Elvi. Tulee tälleen. No mä ei, mulla voi mitä vittu. Nyt on mun tälleen. Se on mies. Vastaa se vaan. For sure. Sit sä tälleen. Kyllä se on sairaus. Sä olet sairas. Siis eilen. Joo. Mä olin vaan, mitä tää? No minä palaan roviolla, minä menen hoitoon, mä olen sairas, akutaan. Mulla ei ole rahaa ostaa uutta eikä mulla ole rahaa ostaa juomia, niin maksetaan sitten luonnossa. Tervetuloa ja kiitos kaikille katsojille. Olette rakkaita. Minä lähetän teille onnellisuutta ja toivoa elämään. Okei, kertokaa mistä fanit. Te olette parhaita ikinä. 8 kappaletta vai mitä niitä on? Mä sain mun molemmat kengät mukaan. Hyvä, se on pääasia. Missä me ollaan? Äkkäris. Mä laitan kengät jalkaan. Hell yeah. Ei tässä siis meikkaa vaan. Tässä on vain joku 10 ennen meitä. Ei vittu, mä otan nää pois kyllä ennen kuin mä lähden tänne. Tai siis nää 2 kuivurun on. Mä voin... So Dutch. Very demure, very mindful. Kuvaustila mulla täällä nyt on. Täällä on vähän teijä, 100 fiiliksiä. Period. Aava! Tää on video. Moikka! Tervetuloa meidän vlogiin. Päivä ennen tiedä mikä. Täällä on tällä hetkellä teisota käynnissä. Täällä ollaan jo ihan kännissä. Tää ei tarkenna. Mut joo, me ei päästy Pallomereen, me käytiin siellä katsomassa, mutta... Miksi te ette päässyt? Siellä on se jooga. Mä en ois käynyt tyllissä. Täällä näet fiiliksiä. Mä pelaan ja mä halusin päästä pelaamaan Mario Kartia. Nyt ootte nähnyt Among Usia oikeassa elämässä vaikka ja mitä. Että meillä luvattiin vielä lisää videoita, tästä tulee kooste. Joo. Eikä oo kapputin editoitu. Ei. Tää on ihan oikeilla kuvauspaikoilla. Koulun niillä editointisovelluksilla. Joo. Hi Vogue, I'm Charlie XCX and this is what's in my bag. Okei. Ekan täällä on Vähän kovaa niin Attarilla näitä paskoja, nää vois heittää roskiin tosissaan. Sitten täällä on mun avaimet. Avaimet löytyy. Täällä löytyy mun neulostyö. Oi. Neulostyö. Penaali löytyy. Paperi löytyy. Apittipuhake. Hyvä. Marilla tiedän. Puhelin, tää. Oi mitkä kuoret. The bitch is back. Joo, sit mulla on täällä kone. Sit mulla on täällä mun kone. Ja sitten tää itse laukku vielä. Ja kamera. Kamera löytyy. Oi, noni. Niin. Ja sit tässä on niinku tää. Oi. Matchaa. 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 Tuli vierailemaan tää tänne. Todellakin. Joo, juomistottumukset on parantunut. Ei. Onko sulla nyt oma vlogi? On. Tänään on T100 jatko. Minne me mennään, Elvi? Me mennään tänään ihkuun. Hell yeah! 3,50 sisäänpääsymaksu, mutta eikö se ole ihan fine? No on se parempi kuin lapa. Se on ilmanen. Niin, ja also, se olisi voinut maksaa 10, mutta se maksaa vain 7 €, niin se 3 € menee nyt tossa. Period. Hiukset on vähän wilding tänään. Mä siis yritin tehdä semmoista tämmöstä jakausta, mutta niin näytäpä. no ei onnistunut, kun meni motia. Mä myöhästyin melkein bussista sen takia.
Joskus ajan kanssa mä opettelen tekemään sen, koska se olisi very kansi, mutta ei nyt lähtenyt. Joo, nyt mä laitan... kokeilla tehdä sellaisen? Mulla on nyt hiuslakkaakin tossa. Saat. Joo, ja mun hiukset on vähän muutenkin wild, mutta ne pitää olla sit pinneillä. Mä en halua, että ne on hyvää. Tai siis totta kai ne on. Joo, anyways. Noniin. Mun hiukset on tänään vähän wilding. Lähdetään Joo, nyt ne lähtee rakentamaan jotain. Stadityöpäivät on ne aidot. Stadipäivät -500. Nää on ne, kenellä on stadipäivät ja stadi on -500. Stadityöpäivät vanhemmat. Rehellisesti se, että mun tämä ei oo edes stadista, vaan se on Vantaalta. Iiven puhe on niin paha, että sitä ei mainita. Mut siis nolousaste on suuri. Toi oli kyllä epic fail, mä vaan sanoin. Vantaa on hyvä paikka. Taas olisi tarvinnut Vantaa on hyvä paikka. Rakkaus Vantaalle. Mitä siellä on tikkurilla oikein? Kuuluuko se Vantaaseen? En mä tiedä, mutta se on lähinnä. I wanna take you to a gay bar. Oli nyt teisata loppumenot, melkein loppumenot. Nyt ollaan täällä backiin. Siellä ei ollut ketään. What the hell? Täällä. Meikkaa. Piita, kuka sä oot? Mä en tiedä mikä tää on, mutta on tää. Tää tyyppi tästä Disease musiikkivideosta. Voit tosiaan kuivattaa mun hammasta. Tässä mä. Kuvataan vähän niinku näin päin. Asu. Naama. Lydia Beetlejuice. Tää ei voi olla hyvä lampaalle. No ei se nyt siitä pahemmaksi mene. Missä me ollaan itse asiassa? Abiwen! Leffa bro. Jatkaa tätä biisiä. Oletako se, että mä niinku jatkan tätä? I know you were trouble when you walked in. Tää on ihan sata joku shame on me. Abiwen. Mammeri boom. Tässä on Lydia Dees. Ja huomenna. Julle, mikä on huomenna? Hyvä olla. Päivä! Huomenna on katiska. Eli hyvä olla. Period. Ja mä oon niin otettu. Pääpäivä! Niin. Pääpäivä! Period! Sieltä tulee ihan hullu montoa. Hei! Kuka kuvannut? Voisitko saada niinku shoutaa? Mä voin ei saanut. Mikä fiilis täällä? Very fresh. Täällä tulee YouTube-vlogi. YouTube-vlog. Mikä tää on? Tässä tulee bussi, niin voidaan mennä kerään vähän Ootte hyvän tekijöitä. Mä haluun nukkua oikeesti. Siis joku... Toi niin real. Mä ymmärrän. Juu, moikkuu! Oho! No thank you. Noniin, missä me ollaan? Mikä tänään on? Me ollaan täällä katiskassa, ekologki. Joo. Ja Tässä on röökihuone konssa. Ja täällä on talenttia, täällä on vaikka mitä. Ja tää on myös pääpäivä. Kun me tultiin tänne, niin joku lady alkoi puhua 2009 vuoden tapahtumista. Ja täällä on Marilyn seinällä, siitä tietää, että on hyvä vaaritus.
kyseessä. Kotiska ihan täynnä. Kotiskaleikit ihan täynnä, kattokaa ton kurkatkaa. Miksi mä lauloin karaokea? Samoin. Niin pitääkin. Mä voitin! Mä oon niin ylpeä susta. Ehkä ensi video on sit se, että ranketaan meidän kaveriporukka. Love you girl. Mitä tapahtuu? Ja sit seuraava video on te Aavo, että hide and shit tykin vessoissa, et kuka pasko. Kiitos illasta. Sä pääset mun YouTube-vlogille, kuule. Tosi kiva. Mä oon vähän yllättynyt tästä äskeisestä keskustelusta. Mun äiti on myös yllättynyt siitä, että sillä on nykyään poikalapsi. Se luuli, että sillä on 2 tyttölasta. Viita on pulassa. Piude! Hei, mikä sun fiilis on? Hyvä meininki. Mutta lapsi voitti tänään. Kotiskas Idol. Ihanalta niin pitääkin olla. Sitten täällä on Andy ja Jarkko, ja Andyllä ja Jarkolla on hyvä keskustelu käynnissä. Mä itse asiassa oon kalja-hater. Tai silleen, että niinku mä en... No ei ikinä. En ostais. On se juonut elämässä aikana. Se vetää punaviin. No vetää. It's not that fucking bad. Se on vaan silleen sour. Moi vlogi. Täällä on hyvin winding meno-aateja. Eli siis periaatteessa tuolla on noin law and order people. Tossa on Vedna ja tässä on Jesse Pinkman. Mulla oli hupparis, se lähti pois. Paljon kuvia. Vähän silleen sad, että Halloween on over. Joo, eli kiitos tosta. Eli tervetuloa ja hyvästi. Välikommentti. Mulla on huomenna kuonotreenit puoli 12. Darla tulee histaamaan. Hello. Hello! Kiitos kaikki, jotka katsoitte tämän videon. Tässä oli vaikka ja mitä me käytiin läpi. Hide and shit, T100 ja kaikkea muuta. Kommentoikaa alas teidän toiveita, mitä seuraava video tehdään. Kyllä, meidän videosuosituksia. please oikeesti. Lakonkaa video. Se on tulossa. Siitä tuli kommentti. Itse asiassa mä oon Lakonkaa serkku. Niin se tulee... Se vähän sanoi, että ei, mutta me ollaan suositeltu se silleen low-key, että kyllä se niinku, tapahtuu. se asuu ATM Vantaalla, niin mun on vähän vaikea saada yhteyttä, kun me ei ikinä nähdä. Että jos ikinä on mikään huonosti, niin olette tärkeitä ja ymmärtäkää, että teidän mielenterveys ja teille toivoisemmat asiat ei määrittele teitä. Ja voitte aina tulla puhumaan ja kriisilinkit löytyy netistä. Kyllä. Olivia Benson allekirjoittaa tämän sopimuksen. Mähän on kuitenkin kapteeni. Siellä niin silleen, hän aina diilaa silleen, että joo, teitä uskotaan, teille on te olette tärkeitä. Te olette tärkeitä. Teidän silleen ajatukset merkitsee paljon. Teidän hyvinvointi merkitsee. Te olette todella tärkeitä ihmisiä. Terttu ja Aava rakastaa teitä. paljon, että olette seuranneet. On ihana olla kanssa. Tää kestää 20 minuuttia. Tykätkää ja seuratkaa. Leave the comment, leave it down below. Subscribe, please like and subscribe. Mikä fiilis? Nyt olette nähneet 20 meidän tähtihetkiä. Okei, side note, kommentoikaa, että onks mä Smash as a man.